Syökö Viggo? Mikä syöpi? Nam nam. Onko hyvä? Mummi aukaisee vähän. Hyvä ääni. Voi mitä mummi tekee. Juoksee yli. Viggo. Viggo syö nyt kallaa, pottuja ja porkkanoita, mitä me keitettiin ja miksattiin eilen. No hyvä. Mitä sä tykkäät? Ei tullut mitään siitä, että se eka kertaa kallaa syö. Reaktiota niin kuin ei minkäännäköistä, että olisi huomannut, että nyt se eka kertaa söi. Nam nam. Kylläpä sinä olet reipas poika. Joo. Nami nami. Kyllä kun se katsoo ihmeissään, että onko hänellä kaveri tuossa, joka syöpi hänen kanssaan. Kato kun toinenkin poika syöpi hyvin. Tässä mummi tulee, sillä on hopeanvärinen. Oho, silloin oli jo autotalli auki. Niin. Mummin autotalli oli auki. Onko tässä puhasta vettä? Autsi. Nam nam. Onko hyvää? Nam nam. Nyt se menee vähän ouvoksi, kun se katsoo minua tälle toiselle puolelle. Niin. Onko sulla jano? Joiko toinen poika kans. Siellä on kans Viggo. Noin. Käypä sillä vähän lähemmäs. Se on hyvä mun mielestä. Okei. Okay. Hyvä. Onko? Joo, oli hyvä. Kiitos. Voi miten hyvää. Ja siihen sai varmaan laitettua päivämääränkin. Mummi laittaa siihen päivämääränkin. Oota, katsotaanpa. Saattaa syödäkin sillä aikaa. Joo. Miko, juhu! Äkkiä vaan otti ja sitten katsoi mummia takaisin. Niin. Laitetaanko taas noita pakettijuttuja? Katsopa mitä mummi tykkää Vigosta. Moi! Kato! Pus pus! Ja mitä vielä? Niin. Kato mikä nyt tuli. Tuliko hieno? Kato missä on poika. Aa. Nyt alkaa valumaan, kun ei näe mitään. Joo. Alkaa olla suu melkoisen näköinen. Mutta nyt ollaan syöty tämän valmiiksi. Sä ehkä haluat jälkeen.
Noin. Hyvä. Mm? Haluatko sä mangoa ja banaania, Viko? Nyt sillä Viko. Nam nam. sitä ei varmaan voi ottaa nyt pois. Ei. Voipi ottaa. Se katsoo minua, niin tarkoittaa. Mä poistan tuon. Otetaanko vähäksi aikaa pakettijuttu? Haluatko Vikko olla paketissa? Kato, nyt se menee. Vikko pakettiin. Nami. Viko. Juhu. Niin on. Noin, tässä. Hyvä. Se maiskuttelee oikein. Se on niin hyvä, eikö ookin? Noin. Nam nam. Olipa hyvä. Haluatko lisää? Olepas hyvä. Sitä pitää syödä kunnolla, että sitä jaksaa sitten leikkiä mummin kanssa, niinhän? Niin. Nyt